YK:sta puheen ollen, miten kommentoitte Yhdysvaltain YK-lähettilään puheita siitä, että Venäjä valmistelisi hyökkäystä Ruotsia ja Suomea kohtaan? No, tämä saattaa olla sellainen vähän niin kuin kiertävä uutinen, joka lähti liikkeelle sieltä Venäjän ulkoministeriön tiedottajan puheesta. Ja sitä on sitten monella tavalla tulkittu ja se on saanut ehkä vähän sitten tällaisia ekstriimejä tulkintamuotoja myöskin. Hyvähän on se, että maailmalla seurataan Suomen ja Ruotsin tilannetta, mutta ehkä kannattaa myöskin maltillisesti suhtautua näihin eri kommentteihin. Lähtökohta varmasti oli tämän Venäjän ulkoministeriön tiedottajan lausunto, jota sitten täällä tarkemmin pystyttiin analysoimaan. Presidentti on tänään matkustanut Washingtoniin tärkeitä tapaamisia siellä ja varmasti sitten tiedottaa omasta matkastaan ja sen tuloksista. Ja itse olen menossa huomenna kahteen kokoukseen Brysseliin. Meillä on ensin NATO-ulkoministerikokous, jonne on pyydetty myös sitten Euroopan unionin korkea edustaja Borrell, Ruotsin ulkoministeri Ann Linde ja minut. Eli se on tässä NATO 30+2 formaatissa plus sitten EU paikalla. Ja sitten iltapäivällä huomenna meillä on Brysselissä EU:n ulkoministerit koolla. Taitaa olla reilun viikon sisään nyt viides kerta, kun tapaamme.